Tämä Liedon Pyhän Pietarin kirkko on vanhin Liedossa käytössä ollut oleva rakennus. Ja kun tuli selväksi, että täällä täytyy lattia- ja lämmitysjärjestelmä uusia ja sen myötä myös tämä sisätila uudistaa, niin me alettiin kyselemään ja keräämään lietolaisilta palautetta siitä, että mitä he haluaisivat omalle kotikirkolleen ja minkälaisen tulevaisuuden tälle. Ajattelin, että meillä se alkoi niin olennaisesti, että museovirasto oli järjestämässä täällä sellaista kirkkotilaseminaaria, jossa piirrettiin näkymää historiaan ja sitten vähän niihin, mitä odotuksia näille tiloille oli. Niin sellainen yhteinen oivallus tuossa seminaarissa oli se, että tulevaisuuden kirkkotila on monikäyttöinen. Ja Liedossa se niiksi arvoiksi tuli monikäyttöisyys, esteettömyys ja pyhyys. Me ollaan pyydetty ihmisiä tänne erilaisiin semmoisiin iltoihin. Me ollaan puhuttu kirkkoilloista ja he on saanut kertoa niissä ja kuulla meidän suunnitelmien kulkua. Ja sitten me ollaan kerätty palautetta ja sitä palautetta mä olen itse analysoinut omassa kehittämishankkeessani, joka on koskenut kirkkojen monipuolista käyttöä. Yksi, mikä oli tosi tärkeää siellä, oli se, että tämän kirkon keskiaikaisuutta ja pyhyyttä halutaan vaalia. Se, mikä mulle niistä ihmisten vastauksista ehkä on jäänyt vahvimmin mieleen, oli se, että ihmiset ei puhunut pelkästään kirkon seinistä ja tavaroista ja kirkosta tilana, vaan he puhuu kirkosta yhteisönä. He haluaisivat, että tänne olisi hyvä tulla, turvallinen tulla ja täällä voisi kokea yhtä aikaa pyhyyttä ja rauhaa, mutta myöskin sitä, että kaikki saa tulla. Osoittautui, että itse asiassa me ollaan palaamassa juuri siihen, jossa kirkko oli keskellä kylää ja tärkein paikka, nykyaikaisesti voisi sanoa, että sellainen yhteinen olohuone. Varmaan monen ensimmäinen ajatus on se, että kirkkotilan pitää olla juuri sellainen kuin se tähän asti on ollut ja sellainen kuin mihin olen tottunut. Ja itse asiassa kylläpäs luulen, että itsekin olen ajatellut joku vuosi sitten vielä sillä tavalla. Mutta kun näkee erilaisia tiloja, joita käytetään monitahoisesti, monipuolisesti, niin huomaa, että itse asiassa innostuu. Innostuu siitä, että minkälaisia mahdollisuuksia meidän kirkoilla on. No, tämä Liedon kirkko on yksi esimerkki. Meillä on hyvin monenlaisia kirkkoja. Kaikessa ei voi tehdä kaikkea, mutta paljon useammassa paikassa voi tehdä monenlaista kuin mitä kuvittelisikaan. Me ollaan tehty monenlaisia kokeiluja siitä, että miten kirkkotilaa voisi käyttää. Ja se ei tarkoita sitä, että me oltaisiin ruvettu keksiä jotain uutta, vaan sellaisia asioita, mitä me ollaan ennen tehty Liedon seurakuntatalolla, niin me ollaankin tuotu tänne kirkkoon. Meillä on ollut täällä neuleiltoja ja keskusteluiltoja ja lasten tapahtumia, perhekerhoja, monenlaisia juttuja. Ja se on ollut aika mukavaa, koska siinä se seurakunnan yhteys messuun on vahvistunut. Ja sitten toisaalta kirkosta on tullut semmoinen kotoisampi paikka, kun täällä on voitu puuhailla kaikkea. Ja yksi sellainen tosi vaikuttava asia, mitä me ollaan täällä tehty, on se, että me on vietetty pääsiäisyön messun jälkeen yhteistä ateriaa. Ja se ateria on ollut täällä jo katettuna messun aikana. Minä tulin kappalaiseksi Lietoon maaliskuussa 1971 ja silloin tämä kirkko oli siihen asti sen historiansa suurimmassa korjauksessa. Se oli alkanut juhannukselta 70 ja sitä kesti aina syksyyn 72 saakka. Ja tämä kirkko, tämän pelättiin sortuvan jokeen, mutta se
tosiasiassa olisi sortunut ennemmin tuonne tielle päin, eli itäänpäin. Ja täältä oli kaikki purettu. Täällä oli vain seinät, holvit, katto ja pilarit jäljellä. Se, mikä me ollaan huomattu palautteessa ja myöskin siinä meidän kokeiluissa, on se, että tämän kirkon nykyinen asu on tosi vaikea tosi monille. On paljon sellaisia ihmisiä, jotka oikeasti ei täällä voi olla tasavertaisena ja sellainen kuin kuuluvana joukkoon, koska he ei esimerkiksi pääse, kun tuolla on noi portaat, niin he ei ole päässyt esimerkiksi ehtoollispöytään yhdessä toisten kanssa. Sittenhän tässä on ollut niin kuin käytännön ongelmia, jotka käytännössä myöskin ovat tähän ajaneet, niin on tämä, että meillä on arkun kanssa ollut tässä aina ongelmia, että miten hautaan siunaaminen tapahtuu. Valaistus on ollut yksi sellainen, joka tässä on askarruttanut. Nämä lamputhan on, niin kuin, on välillä vitsailtu, että ne on varmaan Anttilasta aikoinaan haettu, se tuskin nyt ihan niin on, mutta niin, nehän on tuolla hyvin vaatimattomat ja tähän tyyliin voi sanoa sopimattomat. Ja toinen on sitten äänentoisto, että jos jotakin keskustelutilaisuutta tai sellaista yrittää järjestää, niin äänentoisto on ollut kovin vaatimaton. Ja sitten lämmityksen kanssa on ollut ongelmia. Mihinkään keskiaikaisiin rakenteisiin ei kosketa. Että uudistuksen kohteena on todella siis tämä 70-luvulla rakennettu kalusteet ja niiden uudelleen muokkaaminen. Tässä on tämä keskiaikainen osuus ja tähän tehtiin sitten se 1900-luvun uudisosa. Ja nyt meidän tavallaan niin kuin meidän se keskeinen argumentti on ollut se, että meidän aika jättää 2000-luvun jälki tähän kirkkoon. Teimme seurakuntamatkan Wittenbergiin, jossa Wittenbergissä oivallettiin sellainen perusasia, että siellä monessa kirkossa, uudistetussa kirkossa ei ollut enää kiinteitä penkkejä. Toinen oivallus tuli siitä, että kun meillä on täällä jyrkkiä portaita ja ne on osoittautunut ongelmallisiksi, niin me haluttiin, että tästä tulisi kokonaan esteetön tila. Joo, eli täällä kirkkotilan lattia nousee hieman yli yhden portaan ja täältä laskee, jotta lattia saadaan koko kirkkotilassa yhteen tasoon. Meillä on sellainen haave, että tähän tulisi todella Liedon graniitista, se on punakraniittia, niin veistettäisiin tähän alttaripöytä. Alttari siirtyisi vähän keskemmälle ja sitten se ajatus, että ehtoollisleipä ja tavallinen leipä ovat erottamattomat. Ne eivät ole kaukana toisistaan, vaan ne on erottamattomat. Ja siihen liittyy se, että kun seurakunta viettää ehtoollista ja sen jälkeen juo kirkkokahveja tai alkaa seurustelun sakramentin aika, niin täällä tarvittaisiin sellainen tila, josta olisi helppo kirkkokahvit tehdä ja valmistaa. Ja syntyy ajatus, että tähän kirkkoon tarvitaan lisäksi leipähuone. Ja sitten syntyi ajatus Liedon Betlehemistä, Liedon leipähuoneesta, joka on tarkoitus rakentaa tänne pikkukirkon kylkeen. Leipähuone tulee tänne. Eli tuolta tulee ikkunasta ovi ja sitten leipähuone tulee tähän näin, vähän niin kuin toiseksi sakastiksi tänne. Ja se on niin kuin se keskeinen tavoite, että arkipäivinäkin täällä olisi elämää. Ja valot päällä ja ovet auki tulla. Ja siinä varmaan yksi sellainen oivallus on ollut se, että tämä pikkukirkko rajataan lasiseinällä erilliseksi tilaksi, jossa voi olla viikolla vaikka diakonia kahvila tai sieltä voidaan leipähuoneesta jakaa EU-ruokaa. Sen lisäksi tulee uudet urut. Kirkkotilaan tullaan urkujen musiikin läpi, eli urkujen läpi hääparit astelevat alttarille ja urkujen läpi myös tullaan pääovesta.
nyt me vihdoin aloitetaan se remontti. Ja mä ajattelen, että se on tosi hyvä, että meillä on mennyt monta vuotta aikaa tässä. Vaikka välillä täytyy myöntää, että on jo vähän tullut sellainen olo, että kestää liian kauan. Se, että me ollaan mietitty tätä tosi pitkään, on antanut meille kaikille seurakuntalaisille, suunnittelijoille ja työntekijöille kaikille aikaa valmistautua ja yhdessä miettiä ja pohtia sitä, että mikä pelottaa ja mikä huolestuttaa ja mikä innostaa. Jotenkin toivoisin, niin kuin, että tämän kirkon remontin jälkeen vahvistuisi niin kuin tämä niin kuin meidän viesti tulevaisuuteen niille sukupolville. Me ei tarvita välttämättä niin kuin mitään muistinpanoja, ei erilaisia viestimiä eikä varsinkaan sanoja niin kuin siihen, että vaan meidän niin kuin viesti elää väkevästi tuolla Kalvarioryhmän Kristuksessa ja sitten sen alapuolella olevan alttarin ehtoollisessa ja ehdottomasti pysyvästi meidän uudessa kastealtaassa. Vuoden verran Jumalan palvelusta vietetään muualla, mutta sitten palataan vuoden päästä adventtina. Ja silloin kirkko varmaan on todellakin niin kuin toisenlainen, mutta veikkaanpa vaan, että se on sellainen, joka herättää ihastusta ja innostusta. Ja sellaista, jossa seurakuntalaisten osallistuminen ja osallisuus tuntuu jotenkin luontevammalta. Sellaista, joka ihan tilana antaa enemmän tilaa ja antaa mahdollisuuksia itse toteuttaa ja kokea sen, että Jumalan palvelus on vain jotain, jota me tulemme seuraamaan, vaan se on meidän Jumalan palveluksemme. Kun ihmisille rakasta paikkaa uudistetaan, niin täällä on monien konfirmaatiomuistot, täällä on vihkikirkkomuistot, täällä on hautajaismuistot. Ja silloin tuntuu siltä, että jotakin pyhää särkyy, kun sitä muutetaan. Ja silloin joutuu käsittelemään, että muuttuuko Jumala samalla, kun alttarin paikka muuttuu. Ja tässä me ollaan sillä tavalla oltu aika luterilaisia lähtökohdissa, että me ajatellaan niin, että kirkkotilan uudistaminen on tämmöinen inhimilliseen järjestykseen liittyvä kysymys ja sitä voi rohkeasti muuttaa, mutta samalla se ei riko yhtään siitä Jumalan pyhyydestä tai hänen läsnäolostaan.